Joo, tuli nyt tänne, tuli. Tässä turikami, guys. Ja täällä kato. Leenalla olis pipari. Kato, pipari, aloitko pipari tässä on. Rajastivat. Leena. Free balloons. Kiitos. Ja, ni start na sila ng ano, Christmas light. Onko si Yami? Yami. Siellä pukki tuolla. Tu tänne, tuli Bibi, katso pukki. Tuolla pukki, tu. Nagpa-practice na sila. Nah, sita tuli. Tule, sitten tää on ilmapallo. Ei, se ei saa ilmapalloita silleen lentää. Ei saa. Mä Lala pasta ir. Oh, maaga kami dito, guys. Para. Toy bomos kirye. Dalawang fire truck, guys, ang ano dito. Talibigin na mama. Isa sa mga ano ng mga bata. Mita sa katit, baby love. Palo, eh, siya, tiyan lang. Kato, baby, kato. Eh, amen. Nasa yung basawi bang katsu ba siya lang? Aluwat ko. Ano sa buit mena? Aluwat ko si Aya. Aluwat ko, okay. Mena si din mehemi. Aluwat ko, mas alis ako kaila si na Aya ba? Okay. Ay din kansa. Okay. Nani? Okay. Alis ah. Ei se haittaa. Okei, kiitti. Okei, se riittää. No niin, valmis jo. Niitä on tuva mga bata dito, guys. Haluatko kiinni kato iso hali? Haluatko iso hali? Iso hali, no niin. Saatko iso hali? No niin. Iso hali. Ihana. Wow, ni kaikenlaisia. Onko se... Poroko siellä poro? Wow. Ihana. Nani, moika. Nani, me saan saada sitten iso hali. Ihana. Ihana, ne bibilo. Pag-content natin. Nakasakay na si Alisa doon sa ano, fire truck. Itay lang si ano si Yolo Pukki na lang kayo. Saan siya manggagaling? Ah, diyan lang siguro nagtatago. Ginawa. Oo, biglang taas yung ano ngayon. Tuwag-tuwa si Alisa. Okay. Kato. Nasa training pa sila. Oh, ota. Ikot-ikot mo lang. Oo, ikot-ikot. Alisa! Mene sina. Miksi? Se on vain lintu. Se on maskottilintu vai se on? Mene se kato sinne uu. Ai te ota kuvia. Mene. Uu. Takot si Alisa eh. Ang dami rin bata dito guys ngayon. Oh, talagang araw ng mga ano. Bata. Wow. Waiting namin si Santa Claus. Ni Alisa. Mene si lintu. Mene. Oh, tu wala oh. Tu wala lintu. Kita na kami ni Ate Sally. Madilim eh. Picture tayo Ate Sally. Ayun. Okay lang. Okay. Alisa, may ko sinabibi na mama. Natakot si Alisa eh, pero doon sa ano. O kati o tati o, sa namoy tati. Oo, mahangin pa. O, may nasitin sinin ka doon. Baka ako lang yung nakagandang. Ang dami, uy, ang dami. Ito nga, umanigis pa rin. Ito, nagsisi ako na ano,
Lamig na ako sa ano. Dapat yung lapaset. Oo, yung gloves. Oo. Yung lapaset. Di wala oh. Ay, misa si Onit. Misa si Onit. Kaya hindi na ano. Nahulog ba itong ano? Ano ba? Nakakatawa. Kasi ilang kasing kamay ko. Ilma pala. Nagsisale sila ng ano. O, tingnan natin kung magkano yung price nila dito. Nagsisale sila. O, pwedeng bumili ng o, pelicans. Ayan, o. Analuwa odis ta. Et ko pel kahanda eh. Ay pel kahanda, okay. Yo, si ano, guilty. Si ano hali. Guilty poro. Okay. Ogo si poro. Ogo si balko inin poro. Balko inin poro. Kitos. Ali sa mini bibi biaren. Ali sa mini. Mini biaren, mini biaren. Takot si Alice. Pelka Alisa. Alisa, apa yang kata mana biar? Oh, nani. Oh, isu hari sini, isu hari. Kalau aku dalam wang ibu, ano, anakmu. Okay. Oh, nani, cari situ le. Okay. Bubba. Bubba, eh, tarvitsi pelota, bibi, eh. May tarwi pelota. Wah, menda. pati aso. Nakikijoin din yung aso. My precious boys. Ayun, may ano si Lisa. Oh, nakapunta na kami doon eh. Wala ka sa Cecilia. Nasa line up kami ni Ate Sally para sa hot drinks. Nag-gloggy. Ang lamig dito sa Hanol. Sa gitna ng ano ng square market. Alisa. Tuli. Tuli ito si Alaban. Mahaba ng ano line up ng hot drinks. Thank you, Ate. Ayan. Ito na, guys, yung ano, yung hot, ano. Cheers! Cheers! Ayan. Yung yummy! Yung, nasira yung isa, mabuti na lang, may extra pa. May extra, ano, balance pa. Et, halo ah? Vlog? Eh, halo. Halo, tumay sa bibig, katumay. Ay, ay, style. Tani ba, tani ba? Oh, tapok ito ulit. Dami nang nag-aabang, guys. Grabe, lamig. Lamig, ano? Tama, color. The same color. Mahinit. Uy, Alisa, tani ba? Alisa. Alisa, please. Alisa, ay bastos to oh. Tani bang tani? Tasa o tasa o kabire o. Tasa kabire o. Tu wala kabire o. Tani bang? Tani bang? Tani bang? Ay, oo, gustong-gusto ko rin ito eh. Lagi akong bibili nito. Pati yung mga anak ko umiinom din. Si Alisa lang ayaw. Hindi pa siya sanay. Ito namin gawa ako. Amoy ka. Hey. Amoy ka. Hi. Hi to my vlog. Hello. Tarvasit joulupukki. On tänään tulossa Lahteen. Miettikää. Joulupukki. Ja hei, mä otan siis itse sitä kaikkeesta eniten, koska... Tiesittekö, että minä en ole koskaan tavannut joulupukkia? En ikinä, koska silloin kun mä olin teidän ikäinen, täällä eturivissä on ihan niin pikku mutsu jahtamassa minun kanssa joulupukkia, kun minä olin teidän ikäinen, niin aina, siis joka joulu, se joulupukki kerkesi käymään meidän kotona silloin, kun me oltiin perheen kanssa jossain muualla. Se oli niin täsmällinen kaveri, että mä en ikinä kerinnyt näkemään sitä, mutta kivoja lahjoja siitä huolimatta tuli aina. Hei, suuri unelmia. Ollaan siis toteuttamassa tänään täällä Lahden jouluavauksessa. Mut hei, pitemmittä puheitta.
pistetään ohjelma saman tien käyntiin. Mä pyytäisin tässä kohtaa lavalle Raija Kautosen Filianna Kuoron varajohtajan. Moi Raija. Moi moi ja kaikki lahtelaiset. Hei hei. Hei Raija, me tullaan kohta kuulemaan Filianna Kuoroa. Mistä Filianna Kuoro niin kuin muodostuu? Mistä tällaiset laulajat on löytynyt? No meillähän on Lahdessa laulavia naisia ollut jo kohta 100 vuotta. Tiistaisin harjoitellaan tuolla Hämeenkadulla ja me jatkamme tätä arvokasta perinnettä, eli lahtelaiset naiset laulavat. Ja teillä on siis ensi vuonna Filianna Kuorolla tulossa 100-vuotisjuhla, miettikää. Mitä tämä merkitsee sulle Kuoron varajohtajana? No kiitos kysymästä. Kuoron varajohtajalle tällainen asia on suuri juttu, koska saa olla tässä naisten ketjussa, joka on alkanut siis 100 vuotta sitten ja yhtenä tekemässä musiikkia ja taidetta. Ja tämä on tosi tärkeä asia minulle ja koko Filiannalle. No mitä me tullaan hei teiltä nyt ihan justiinsa kuulemaan? Mitä kaikkea? No meillä on ensimmäisenä Talven ihmemaa, jonka laulamme. Sen jälkeen asetumme kappaleen En etsi valtaa loistoa äärelle ja lopuksi huomiselle. Filianna tilaa lumivalkeaa. Tää kuulostaa loistavalta. Eiköhän kuulkaa yleisö, anneta Filianna Kuorolle iso käsi. Retki kulkee, vaan talvi sulkee. Ja kaunis on tie, kun reikenne vie. Kautta suuren tallen ihme maa. Taakse jää laita pellon, herinää aisa kello. Nyt metsä vain soi, kun matka jo toi. Oltiin talven ihme maa. Pada, pa, pada, pada, pada. Para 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 siinä. Dapat binagay natin yung ano natin, tontulaki. Yung red na ano. Pwedeng lang. Oo. Pwedeng lang yung iba, meron na sila yung tontulaki. Dapat sinugip na yung mga bata. Oo, oh, yes. Kami din ni Aris. Palo alas. Nagre-reklamo yung kapit sa likod. Matatangkad kami kaya reklamo yung nasa likod. Ah, sorry. Omalla loistaa tuhat kynttilää, lumin valkeaa, kaivaa musta maa, juhlaa oikeaa. Mä tunnen siellä Liisa saanut. Mä tunnen siellä Liisa. Lumin valkeaa, kaivaa musta maa, juhlaa oikeaa. Jos kattana jouluna on jälleen nähdä sen.
sirkis. Doon yun sa duksaan, sa may malaki sa Capital. Bakit? Dito lang yung pier. Uuteen vuoteen ystävyys voi meidät virittää. Lumiin valkeaa, kaipaa mustamaa. Juhlaa oikeaa, sydän odottaa. Onko joku tässä vaan? Ai, joka näytän siellä. Okei. Aplodeja, aplodeja tyyppi. Kyllä tää tapahtuu osaatte, tää tullaan, tää tullaan. Siguro, mas kerro mas paganda dito sa amin. Kiitos Filianna Kuoro. Aivan upeeta naisvoimaista musiikkia. Hei, meidän ohjelma jatkuu tänään siis aina 11.30 asti. Me kuullaan lisää mahtavaa musiikkia. Ja huomasitteko te, täällä on Salpurin kisojen hopsu jossain. Ja sitä kannattaa käydä tänään. Oi, se tuolla päin. Joo, joo. Sitä kannattaa käydä vaikka halaamassa, koska se on, mä oon kuullut, että se on aika pehmonen. Ja söpö. Sitä kannattaa käydä katsomassa. Ja huomasitteko te, hei, tuolla noin Lahden VPK, eli Vapaa-palokunnan paloautot. Sinne pääsee nimittäin tänään niin te muksut kuin, no miksei te aikuisetkin tutustumaan, että millaista on olla ikka oikeassa paloautossa. Ja Lahden VPK:han tekee siis tosi merkitsevää työtä. Tiesittekö te, että se on Lahden vanhin rekisteröity yhdistys? Eli se perustettiin vuonna 1879, silloin kun Lahden kylä oli palanut. Eli se on oikeastaan melkein, kun mä äkkiä nyt lasken, melkein 150 vuotta vanha. Eli se on melkein yhtä vanha yhdistys kuin joulupukki on iältään. Sitten hei, lisäksi meillä on Lahden seurakunnat tarjoamassa glögiä ja myöskin Lahden ensi- ja turvakoti jakamassa tikkuilmapalloja, mitä mä itse asiassa huomaankin, että täällä aika monilla on jo oikein kunnon valtikat kädessä itsellään. Se on niin kuin teillä jouluvaltikka, niin käykää nappaamassa omanne sieltä. Ja heitän koko ihanan Lahden joulun avauksen koreuden meille tarjoaa ja tuottaa Lahti City ry. Ja se on siis tehnyt tätä jo 25 vuotta näine upeine yhteistyökumppaneineen. Hei! Täällä on jotain tyyppejä. Mistä ne tuli? Mitä tapahtuu? Meillä on Miikka Kallio, Tonttu Band. Pistetään aplodia. Ja tänäänhän meillä on koti. Tonttu Bandit. Ja solistina tänään meillä toimii Dimitri Keiski. Dimitri, kerro meille kuule parilla sanalla, kuka sä oot? Mä oon Dimitri Keiski. Ja minä olen Kaisa Korkeamäki. Yes, mä oon Tukholmasta tullut ja lahtelaistunut. Oi. Wow, upea nähdä sut hei tänään meiltä täällä lavalla. Tervetuloa. Pistetään sen raiku ja aplodi meidän tanttubändi vauhtiin. Lapset herätkää, Juhani ja Liisi, muuten matka jää. Juhani ja Liisi, muuten matka jää. Siinä vesimallia, silmät huhtokaa, lämmin karhun tallia, ressa odottaa. Silmät aukeaa, sion silmäin eessä, synkkä metsämaa. Sion silmäin eessä, synkkä metsämaa. Tuossa mökin miina,
mä se jo siellä lisäksi. Se mä se jo siellä. Nyt oikein luuraa. No, mutta miten voi tulla tänään tänne? Onks kukaan nähnyt sitä vielä? No en minäkään. Niin, tiedättekö mitä? Nyt soitetaan sille. Ah, Puki tulee. Tietääks joku sen numeron? Se oli joku semmonen 020118. Mikähän se oli? Pistetään tulee, kuulkaa. Warmsa Ansel. Tuuttaa, tuuttaa. Joo, joo. Tuuttaa. Se vastasi. Moi, joulupukki. Hei, hei, Korkeamäen Kaisa kuule täältä, Lahden torilta. Siis täällä on kuulkaa, kuule pukki, tori täynnä ihmisiä odottamassa sinua. Niin me nyt ihan tässä mietittiin, että missähän kohtaa sä mahat olla tulossa. Aha. Helikopterilta. Oikeesti? Ihana, siis jos helikopterista tuli. Missä? Missä? No? Siis oot sä pukki, oot sä tänään lähtenyt siis ihan Korvatunturilta asti vai mistä pitkältä sä oot tulossa tänne Lahteen? Joo. Mut miten niin et kerro millä sä tuut? Tää? Vai niin? No, aha, pukki, oota. Poikki. Se poikki. Pukilla oli nähtävästi nyt niin kiire, että se ei ehtinyt jatkaa juttuja, mutta se on tulossa. Mut hei, nyt kuulet, mua alkoi vähän jännittää. Et, siis, tuleekohan se ilmasta, niin kuin ylhäältä? Vai tuleekohan se alhaalta toriparkista, tuolta jostain toriparkkien ovista? Vai tuleekohan se, mistä se voisi tulla? Mitä te veikkaatte, mistä se tulee? Helikopterilla. Lintuilla. Lintujen kyydissä, ihanaa. Lennolla. Reellä. Hei, me tullaan näkemään se ihan kohta. Nyt kuulkaa, mä pyydän teet yleisö. Olkaa jokikinen tarvitse pitemmittä puheitta. Päästetään marakatit suorastaan vauhtiin, eikös näin? Ja annetaan vielä kerran musiikkimarakateille isot aplodit. Jokiat meillä on. No niin, nyt me ollaan saatu tämä ihana pieni tonttu.
tonttujoukko tänne, tai oikeastaan siis iso joukko, pieniä tonttuja, näin päinhän se menee. Ja me ajateltiin nyt kysyä teiltä, että tiedättekö te, että kuinka paljon yleensä tontut painaa? Onko joku kuullut? Lähinnä baunjan pang anoppan bitjo. No tontut, mä en ihan kuule tänne vastauksia, mutta ehkä siellä tulee niitä oikeita vastauksia. Tontut painaa 12 naulaa, mutta se on tosi tosi vähän, se 12 naulaa. Että meidän tontut on vähän kasvanut siinä 12 paljon naulasta. Tontuja. Ja nyt me voitais kaikki laulaa 12 naulaa se tonttukin painaa. Sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu. Kilikilikellot. Kilikilikellot. Ja töppöset. Onks teillä töppöset jalassa? Hyvä. No mutta hei, nyt mä menen vielä täältä vähän tieltä, että nämä meidän ihanat pienet näkyvät. Ja kohta me voidaan sit ottaa yhdessä laulukilpailu. Nämä pienet muskaritontut vastaan tori yleisö. Mutta ensin me vähän avataan ääntä ja opetetaan teille tää laulu. Onko tontut valmiina? Joo! Onko tori valmiina? Joo! Kaksitoista naulaa se tonttu paina, sehän onhan tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, kili kili kellot ja töppöset. Hei kuulkaas, ei nyt ei kyllä kuulu, meidän tarvii avata vähän ääntä uudestaan, eiks niin? Te ette varmaan kuullu yhtään mitään. Ei, ei, no niin, onks kaikki pikkutontut valmiina? Tulkaa mukaan myös yleisö siellä. 12 naulasetta, sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, kili kili kellot ja töppöset. Otetaas heti uudestaan, me lähdettiin vähän eri aikaa kaikki. 12 naulasen tonttukin painaa, tonttukin painaa, tonttukin painaa. 12 naulasen tonttukin painaa, sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu. Ajoin muun tässä aina jonkin mumin peikossa tuo trio. Kili kili kellot ja töppöset. Mut nyt hei, nyt otetaan se laulukilpailu. Te kaikki täällä torilla vastaan nämä pienet musiikkimarakattitontut täällä näin. Kokeillaanko? Ja hei, teillä on siellä niitä pieniä tonttuja sylissä, niin nyt te voitte punnita niitä, voitte nostaa niitä ylös, alas, olette puntareita ja kokeilette, että paljonko se teidän pikkutonttu painaa. Onko se yli 12 naulaa? Sitä ehkä painaa. Ja sitten voi ne, jotka voi itse vaikka punnita silleen, että nostelee käsiä ylös ja alas, niin tulee lämmin. No niin, otetaan kaksi kertaa täällä on ihan putkeen. Ja lähdetään nyt! 12 naulaa se tonttukin painaa, tonttukin painaa, tonttukin painaa. 12 naulaa se tonttukin painaa, sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, kili kili kello ja töppöset. 12 naulaa se tonttukin painaa, tonttukin painaa. Meron game tadi meron wala. Sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, kili kili kello ja töppöset. Galing nila. Oi, ja kaikille tuli varmaan vähän lämmimpiä. Ainakin seuraavassa kappaleessa tulee sillä. Käy tonttuja 10. Lämmittiin tuossa anoa. Lämmittiin tuossa anoa. Taitavia hiipimään. Sopran niin. Tekin voitte tepsutella siinä paikallaan. Nyt täällä. Käy tonttuja. That's a week. Käy tonttuja. Käy tonttuja. Ja pyöriminen se ei sitten pökerrytä sen juottamme lavalle. Mutta hei, jotta me saadaan lämpimäksi sormet, niin laittakaa kaikki taputtamaan. Kuunnellaan, miltä tämmönen yleisömäärän taputus kuuluu. Miltä se aika hienolta. Ihania rukkasia kaikilla siellä. Ja hei, nyt pitää myös saada tämän taputuksen yli laulu. Tontut, hei, nyt teidän pitää laulaa kovempaa.
yleisö kuulee ja osaa laulaa mukana. Valmiina! Taputa! Kelly tonttu ja kymmenen taputtaen. Taputa, Vivi, taputa! Taputa! Sekä virkkien. Kelly tonttu ja kymmenen taputtaen. Taputa! Kun on viikko ja jouluaattona. Kelly tonttu ja kymmenen taputtaen. Tässä kurkkien sekä virkkien. Kelly tonttu ja kymmenen taputtaen. Ei siitä, tulta niin mä katso, sä voit nähdä. Kun on viikko ja jouluaattona vaan. Sitten vielä vilkutetaan, hei, onko tuossa kuusessa jo valot? Ei ole vielä, kuukas. Kato, se näyttää siltä, kun aurinko paistaa, mutta kohta siinä on valot. Niin me vilkutetaan niille valoille nyt kaikki, että kohta ne syttyis. Käy tonttu ja kymmenen vilkuttaen, tässä kurkkien sekä tirkkien. Käy tonttu ja kymmenen vilkuttamaan, kun on viikko ja käy tonttuja kymmenen vilkuttamaan, kun on viikko ja jouluaattonaan. Hyvä! Kaikki saa taputtaa nyt itselleen, saadaan vielä sormetkin lämpimät samalla siellä. Tosiaan, hei, tuossa puussa, hienossa joulukuusessa ei ole vielä valoja, kun katsotte oikein tarkkaan. Mitä, Vivi, mitä? Se vähän kyllä näyttää siltä, että ois, kun tuo aurinko paistaa aika kauniisti sinne, mutta... Mene sä menet? Oi, tänne. Mene sä menet. Pukki, kohta tuli pukki. Kuka sieltä on kohta tulossa? Oh, pukki tuli, pukki tuli. Kuka odottaa joulupukkia? Kaikki odottaa. Hyvä. Kaikki odottaa pukkia. Ja se taitaa kyllä joulupukki jo jossain lähellä olla. Onko se oikeesti? Onko se oikeesti joulupukki? Missä on täällä tyypit, hei! Se tuli ihan talon nopeudella tänne Lahteen. Ja hyvin meni matka. En edes huomannut, kun oltiin jo perillä. Kato pukki tuolla. Aivan loistavalta kuulostaa. Hei, onks kuule joulupukki? Onko kaikkien lasten toivomuslista tullut jo perille? Kyllä niitä sataa, niitä toivelistoja ihan tuonne jouluun asti, että joitakin satoja tuhansia on tällä hetkellä perillä jo, mutta vielä niitä kerkeä laittaa. Täällä torilla muuten löytyy myös postilaatikko tuolta kuusen vierestä, minne voi käydä tiputtelemassa, jos on semmoinen lahjalista mukana. Tai sitten kun pukki täältä jalkautuu tuonne kuusen vierelle, niin sitten voidaan antaa vaikka pukillekin sen lahjatoivelista, että ihan kummin vaan sopii, mutta kyllä niitä vielä tulee. No mut hei, sanoitkin, että Petterikö söi liikaa, että ei päässyt mukaan. Mut kerro hei meille, että kun normaalisti sä tuut niinku reellä, niin miten sellainen niinku reki tavallaan toimii? Miten se nousee ilmaa? No se on aivan oikein. Sieltä huudettiin, että joulun taikaahan se on. Ihan tuttuja teille kaikille. Minä ympyrä, sä pukipukki tee ja kyllä. No pukipukki, tanssi. Tanssi. Lapsista pystyy tähän, mutta aikuisista ei monikaan, koittakaa ne aikuisetkin lähteä mukaan! Tulet valmiiksi! Se on pukipukki sinä, Neli! Se jalka ojenna ja taakse taivu katso, jalka ojenna ja sillä piirän neljä! Pukipukki se ja pyöri ympäri, sitten jo rataa! Aika hyvänee! Pukipukki! Pukki!
se jalka ojenna. Nyt! Nenä valmiiksi, rokat valmiiksi. Sä nenä ojenna, ja taakse taivulta, sä nenä ojenna. Onkin tällaisia piileviä tanssikykyjä. Mä en tiennytkään. Mistäs nää tällaiset muuvit on tullut? Vuori opetti. No tää on näiden kanssa. Vuori pakotti. Aina parempi. Aina parempi. Tanssi on mitä koosi? Vietäkö se valo? Tuo on meille. Tuo on meille. Joulu uusi. No niin, koitetaan tää hei yhteen litaniaan. Eli tuo valo sytytä kuusi, tuo meille joulu uusi. Lähdetään koittaa NYT ja tule valo. Sytytä kuusi, tuo meille joulu uusi. Nyt oli, nyt kuulkaa Lahden tori hei. Nyt rakas yleisö, nyt täytyy sanoa, että meni vähän jännityksen puolelle. Taisi unohtua sanoa ihan kokonaan se otsu. Tyypit, nyt me tarvitaan koko teidän Lahden tori apuun tähän hommaan, please. Eli lähdetään koittaa vielä kerran yhdessä. NYT, tule valo, tule valo. Sytytä kuusi, tuo meille joulu uusi. Hei, me onnistuttiin! Upeeta työtä, jokainen tyyppi tää Lahden torilla. Mä ilo on näin. Ansiosta Lahden joulupuu on rakennettu. Ja me aletaan kohta täräyttää saman nimistä biisiä teidän yleisön kanssa. Laulee liivan suulosti.
Yay! Tapos na! Pupunta kami sa ano, sa trio. Tässä kohtaa hei, pukki lähtee. Kohta tulee sinne teidän yleisön joukkoon. Kusä? Ne wala o. Apeta junota o. Mennä katu junota mä sitten. Kita kitsillä on! May pre-kid, pre-chocolate. Pre-chocolate ka pukki, ano? O kato tuwala, urala lahela o. O kato kato, William. O kato, minute. Got free candies, choco candies from. Buti hindi na nahiya. From. Santa Claus. With Kuya, Kuya. Ano si? Ayaw nga si ano. Debina? O Debina ba yun? Hindi, si Lynn. Lynn. Oh, nani baby ka to, kato mene, mene baby, mene. Ano yung mga nakikita ka kailangan. At halawa. O, kato siya la puke, o. O, mene kato si puke. Last na. Yo. Kitos. Iji chong kang cute. O, mene, mene. Maunkin lapsi. Kiitos. Kaikki on joutunut. Kaikki lapsi. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Alis. Bata din ako, kaya nakilingi ako. Tawa si, ano, si Pukki. Si Santa Claus. Nasa likod si, ano, si Pukki. Mommy, pay ko. Ayun. Pari.
pyöritään ympäri näin. Ja taputellaan käsiä. Onko pukki on musta parta? Voi voi! Mitä olla valkoinen? Musta parta! Musta parta! Grabe ang mga bata, ano ng bata ngayon. Mita siya, si Pita wala balkoyne niya po na, inen. Ni. Tulay ka violet, diba? O. Coloring sila. At kikita-kit sila dito sa ano, nasa trio kami, sa baba kami ng trio, sa may tiger. Grabe, ganda mga for Christmas na ang ano nila, oh. Ang... Pia, to left. Pia, picture, picture, Pia. With him. Isang picture, Pia. Hello, tiyo, bila tataki, baby, na mama, oh. Happy to see you again. Happy to see you again. Happy Linda. Again. Yan, after ng kay Santa Claus na Burger King, ang ending ni Alisa. Then chicken. Alisa, uli ko si. Ni Smart Fit ano, may ano sila yung for children. Meal. Yan, may toys silang kasama. Yan. Hanggang dito na lang ulit. Guys, ano may gala ni Alisa dito sa ano, Christmas opening dito sa ano, sa Lahti. Kaya, thank you again for watching and God bless all of us. Yeah.